mutta meille on viesti teille kaikille. Nimittäin Jumala on kuollut! Yeah!
mitä vittu Steelfast! On aika palata Pro Patria Finlandia-albumille! Ja näyttää kaikille saatanan paskamaille, että meillä on Weapons to Tame a Land! Niin kuin moni teistä tietää paikan nimeltä Toppila. Joten silloin te ymmärrätte tämän, että ainut oikea ratkaisu näihin on nimeltään Ghetto Blaster!
seuraavaksi, jos minä sanon nyrkillä. Otetaan uusiksi, koska kuulosti aika Makomakeikan versiolta. Nyrkillä! Nyrkillä! Vittu se on! Nyrkillä tapettava huora! Yeah.
tätä vittua! Bye.
No niin, Lahti! Ei ku Hyvinkää! Yes! Sori, huikka! Ja ei mitään muuta kuin jyrät rytkymään. Oh,
vastaanottoa vähän niin kuin soitettaisiin jossakin Kontulan nuorisotalolla. Ja samalla lailla kun vastaanotto on semmonen, niin kun Truen jätkät on siellä sillä lailla, soittakaa Jalpurg Vompo. Ja unohdatte sen, että se on kyllä N-nällä se Vompo. Niin samalla lailla tulee lavalla mieleen sillä, että no onhan se tuossa settilistassa, mutta toisaalta me voidaan soittaa teille niinku Absence of Warilta vaikka The Lost Art of the God Sacrificing! Bye.
sitten, hyvä Kontulan nuorisotalo, hidastetaan tahtia. Funeral for the speakable birds! No niin, nyt se kanttori vittuu sieltä kajuttimista jo. Saatana, menee ihan spedeily yks tällanen vitu kanttori meininki. Hei, kuunnelkaas tätä! Aika vitusti parempi ääni vai mitä? Hä? Rock'n'rollissa on väärin puhua suomen kielellä, joten kysynkin teiltä eräällä anglosaksisen kielen johteella. Are you ready to rock? Hyvinkää, saatana! Are you ready to rock? Then fucking rock! Fall.
Kaipeen Lasarene ja yrittäkääpä seurata tätä. The conclave entered into the room. Inside of it they sat, these cardinals of doom. Their vote was unanimous. The horror instantaneous. Observe, smoke from chimney, not white, but red. They say it was the day that God blessed.